Hyvää perjantaita. Kello on 8:30 ja seuraavat 45 minuuttia olisi taas aika hetkeksi viivähtyä pohtimaan ja ihmettelemään teemaa, miten johtoryhmästä saataisiin tähtijoukkue. Ja erityisesti nyt näkökulmana tämä palautteen antamisen voima ja siihen liittyvät mahdollisuudet. Mun nimi on Ristikankaan Vesa ja tässä edustamassa näitä kahta sisar- tai tytäryritystä, miten vaan, eli Momentista, joka on tähän valmentavaan johtamisotteeseen ja erityisesti nyt tätä johtoryhmän kehittämistä silmällä pitää, niin sitä työtä tekevä firma. Meitä on siinä tukifunktioiden kymmenkunta tekijää ja siellä kovasti intopiukkana viedään tätä valmentavan johtamisen ideologiaa muun muassa myös sinne johtoryhmien arkeen. Ja sitten on Coaching House, jossa sitten yksilöille, jotka haluaa sitten vähän sitä omaa vaikuttamisosaamista syventää, niin siinä on sitten erilaisia ohjelmia, joita pyöritetään sitten kovasti tämän systeemisen ja valmentavan johtamisotteen ympärillä. Koulutetaan ammattikoutseja. Joo, ja tämä teema, joka meillä tänään tässä on, ennen kuin mennään vielä sinne käytännön kysymykset esille, eli halusin, Heidi on tuolla taustalla hoitaa tekniikkaa ja siihen liittyvää käytäntöjä, ja jos ja kun tässä matkan varrella tulee teille kysymyksiä, niin siellä on teillä se questions-kenttä, niin sinne vaan kysymyksiä peliin, niin aina välillä tänne vilkuilen sitten, ja niitä pääsen sitten näkemään myös, että onko sinne tullut niitä kysymyksiä. Eli vaikka teillä ei ole ääniyhteyttä tänne suuntaan, niin tekstiyhteys kuitenkin löytyy. Joo, eli 3 varttia aikaa ja majaa semmoinen, ja tosiaan se ydinkysymys, jota tänään haluaisin teidän kanssa pohtia, liittyy tähän johtoryhmien palautekulttuuriin ja sen kehittämisen maastoon. Tuossa viime vuoden aikana, kun tuli toi johtoryhmäkirja, tähtijoukkojen kirja kirjoitettua, niin erityisesti tämä palauteteema oli silloin jo vahvasti jotenkin niin kuin pohdinnan alla ja vähän niin kuin ihmettelyynkin alla, että mistä se johtuu. Että jotenkin johtoryhmään, tai mitä korkeammaksi organisaatiossa mennään, niin sen vaikeammalta se tuntuu se palautekulttuurin rakentaminen. Sitä tänään tässä ihmetellään yhdessä. Ja aluksi vähän luon semmoisen isomman kuvan tästä pelikentästä liittyen johtoryhmän kehittämiseen ja sitten syvennytään tosiaan tähän palauteteemaan. Ja sitten on lopussa vielä vähän esimerkkejä siitä, että millä työkalulla voisi sitten vähän ehkä virittää ja nopeuttaakin sitä palautekulttuurin edistämistä. Joo, siinä varmaan niin kuin päällimmäiset ja lähdetään semmoisella pienellä kysymyksellä liikkeelle siellä, että saatte tulla matkaan mukaan liittyen tähän kirjaan, joka tuossa nyt näkyy, niin mitäs vastaatte siihen, että onko se teillä siellä hyllyssä vai eikö ole, eli laittakaa sinne rasti ruutuu, niin saan vähän käsitystä siitä, että mikä siellä on tilanne. Okei, se olikin nopeasti vastattu, eli teillekin tiedoksi. Eli siellä on vielä selvästi, että ehkä tämän jälkeen syntyy tarvetta sitten tarkemminkin lukea ja hankkia se itsellesi, niin sitten pääset syventämään vielä. Mutta joka tapauksessa toi ohjaa hyvin sitä eteenpäin. Eli mennään tiivisti kiteyttäen kuvaan sen, että mikä tämän
koko kirjan ja sitä ei pelkästään kirjan, vaan myös valmennusfilosofian taustalla on. Miten se johtoryhmä sinne tähtijoukkueeksi oikein pääsee? Ja siinä on hypoteesina taustalla tämän tähtikuvion ympärillä se, että jokaisella johtoryhmällä on aina vähintään kahden tason tavoiteaihioita. Primääritavoiteteemoja ja sitten myös sekundääritavoiteteemoja. Ja jos ja kun johtoryhmä haluaa tähtijoukkueeksi, niin ne molemmat on syytä ottaa vakavasti huomioon. Ja arjen kokemukset on kuitenkin semmoisia, että nuo primääritavoiteteemat, niin ne on jotenkin unohdettu. Niihin ei panosteta, ne on tavallaan vähän niin kuin, no, unohtunut. Ja viimeksi eilen olin yhden pörssiyhtiön johtoryhmän kanssa tekemisissä, ja siellä eräs näistä jäsenistä totesi, kun tätä käytiin vähän keskustelemaan sen alussa läpi, että ei hänelle edes tullut mieleen, että mistä tuossa primääritavoitejutussa on kyse ja miksi ei. No sen takia, että kun heidän arki on ihan siinä johtoryhmässä niissä muissa teemoissa kuin noissa primääritavoiteteemoissa. Eli käytännössä näiden sekundääriaiheiden ympärillä. Ja mitä nämä sekundääritavoitteet sitten on, niin kuin tämä äsken esimerkki kertoo, niin suurin osa johtoryhmistä pyörii, käyttää sen yhteisen aikansa 90%-prosenttisesti näiden teemojen äärellä. Eli tuolla alhaalla on suunta, on totta kai johtoryhmällä on tärkeä tehtävä näyttää vähän suuntaa ja myös varmistaa sitä, että ollaan menossa oikeaan suuntaan niin kuin isossa kuvassa. Ja onnistumismittarit on myös tärkeä elementti kääntäen. Tai varjopuolena on se, että aika usein johtoryhmät on taakse peruutuspeiliin katsovia ryhmittymiä, joissa se tulevaisuuden suunta ei juurikaan ehkä riittävällä tasolla ole näkyvissä. Mutta joka tapauksessa sitä seurataan. Ollaan kiinnostuneita siitä, mihin ollaan menossa mistä me tiedetään sitten, että ollaanko me oikeassa suunnassa. Sitten noin sivulle juontuvat tähtisakarat. Niin ne on sinne johtoryhmän kokoukseen tiettyä sisältöteemaa, eli toki sisäiset sidosryhmät, eli henkilöstön ääni on tärkeä elementti, jonka tulisikin kuulua siellä johtoryhmän kokouksessa. Ja vieläkin tärkeämpi on tietenkin tämä ulkoisten sidosryhmien, eli asiakkaan, lähinnä ainakin asiakkaan ääni. Ja näin toki onkin. Ja sitten tuolla ylhäällä on sitten enemmän niin käytäntöön liittyvä kokonaisuus. Eli miten sitten, kun porukka tulee kokoon, niin kuinka se palaverit saadaan mahdollisimman tehokkaaksi ja jotenkin hyödylliseksi sille porukalle. Ja kuinka sitten tietysti valmistaudutaan ja kuinka sitten itse agenda rakentuu ja miten sitten viestitään sitten, niin kuin organisaatio laajemmin. Eli enemmän tai vähemmän nämä 5 pääkohtaa on siinä johtoryhmien kehittämisen ihan ytimessä, joka pitääkin olla kunnossa. Siis niin kuin, nämä ei ole siis sen huonompia, vaikka se nimi onkin sekundääritavoite. Mutta se viesti on se, että jos unohdetaan tämä primääritavoite, eli tämä tähden ydin, niin silloin ei se ryhmä saa sitä potentiaalia käyttöön, mikä siinä voisi olla. Ja ne potentiaalin hukan määrät, niin niitä on tietysti aika vaikea lähteä mittaamaan ja arvioimaan, mutta kyllä niitä siis puhutaan kuitenkin useasta 10. Jotkut ryhmittymät tai tutkimusasetelmat löytää useamman 100%:n potentiaalihukan, jos enemmän tai vähemmän täällä sisällä olevat teemat ei ole siellä keskiössä. Ja miten ne sitten on? Siellä on muun muassa näitä, eli tänään tuohon palautekulttuuriin syvennytään tarkemmin, mutta sen lisäksi siellä on sitä, että kuinka hyvin se ryhmä ottaa huomioon sen erilaisuuden, joka siinä ryhmässä on, kuinka se käsittelee sitä vähän jännitteisiäkin tilanteita, eli tämä konfliktikompetenssin käsite. Ja toisaalta kuinka yhteistyö pelaa, ei pelkästään sen yhteistyötä sen niin kuin ryhmän kokoontuessa yhteen, vaan myös se, että kuinka tehdään yhteistyötä siellä arjessa, miten ne ristiinpölytykset tapahtuu sitten siellä kokousten välisen ajanjaksona.
muutoskyvykkyys taas nostaa tämän niin resilienssiteeman siihen ytimeen, että kuinka resilientti se johtoryhmä on, miten se pystyy sen synergian hyödyntämään, joka siihen muutostilanteessa varsinkin on niin kuin tärkeä elementti. Sitten tämä ydin, eli se, että kuinka luottamus ja sitoutuminen jotenkin kiteyttää sitä yhteistä ajattelua, että onko siinä pohjaa ja perustaa rakentaa sitä ikään kuin potentiaalia käytäntöä. Ja jos tämä ydin on vähänkin huteralla pohjalla, niin se vaikuttaa saman tien aallonlailla sitten näihin seuraavan tason asioihin myös. Eli summa summarum, tässä on niin kuin se päivän niin kuin iso kuva, tai aamun iso kuva, ja erityisesti tämä palautekulttuuri on nyt se, joka kovasti kiinnostaa. Ja tietysti tämä palautekulttuuri on aihe, joka ei niin kuin pelkästään liity johtoryhmään, vaan kaikkiin tiimeihin, jossa palautteen merkityksellä ja merkitystä on niin kuin on kovasti pohtinut, ja tuossa tosiaan kerroin sitten eilisestä esimerkistä, niin siellä tämä teema oli sitten myös vähän tarkemminkin esillä, ja siinä tehtiin semmoista työskentelyä, jossa tämän vetäjä halusi jakaa omia niin kuin johtamisarviointituloksiaan sen porukan kanssa, ja eräs näistä ryhmäläisistä sitten, taas on itse asiassa HR ihminen siinä, niin hän totesi vaan siinä pari porinoissa, että on se vaan kumma juttu, että meillä on tämä 2000 ihmistä tässä organisaatiossa, ja me ei olla niin kuin lainkaan tehty tämmöistä. Ja miksi ei? Et kun tavallaan mietitään, että minkä takia se palautteen käsittely ja palautteen antaminen on niin vaikeaa, niin kyllähän se yhteiseen ääneen sekin ryhmä totesi sen, mikä toteutuu joka puolella. Se on vähän vaikeaa. Siinä on vähän niin kuin riskiä joutuu ottamaan. Ei koskaan tiedä, mitä tapahtuu, jos mä ikään kuin annan palautetta, eikä se toinen ehkä osaakaan ottaa sitä vastaan. Ja tämä kuvitelma tulkinta päässä ohjaa siihen, että jätän sanomatta. Ja niin kuin usein käy, että sitten se defense lähtee niin kuin rullaamaan saman tien ja tulee selittämisen niin kuin kirjo. On hirveän iso tarve selitellä ja vielä kerran selitellä. Ja se on yksi syy sille, että miksi tämä palautekulttuuri on oikeasti vaikeaa myös rakentaa. Mutta sitten taas se eilisen ja monen muun kokemuksen viitottamana, niin sitten se ihmisten kokemus sen jälkeen, kun siitä on otettu niitä ensimmäisiä askeleita, niin on suurin piirtein se, että no, eihän tämä ollutkaan niin vaikeaa. Mitä me ollaan oikein pelätty? Ja miksi ihmeessä me ei tätä tehtäisi enempää? Eli joku semmoinen jännä uskomus siellä on, joka ohjaa sitä käytäntöä, ja nyt siihen pitäisi saada sitten niin kuin muutosta. Ja itse asiassa, jos niin kuin muutosta ajatellaan vielä, niin siinä on niin kuin aika simppeli kaava. Ja se kaava on yksinkertaisuudessaan se, että jos halutaan käyttäytymiseen tapahtuvaa muutosta, niin on vaikutettava ajattelu. Eli jotain siinä ajattelussa syntyvää oivallusta, liikahdusta vaaditaan, jotta sitten syntyy korrelaatio siihen käytännön muuttamiseen. Ja sitä tässä nyt jatketaan sitten teidän kanssa eteenpäin. Ja lähdetään tämmöisten muutamien vähän pilkesilmäkulmassa, mutta kuitenkin väitteiden kautta liikkeelle. Ja tämä palaute antaa tiettymiselle siivet, niin tässä on 6 keskeistä väitettä, josta nyt pyydän teitä sitten yksitellen ottamaan kantaa. Että jos ja kun pitäisi valita, niin mitäs sanoisitte, mikä on tähän ensimmäiseen
vastaus. Olen tietoinen, että tässä on tehty vähän nyt mustavalkoiseksi tämä väite. Ja katsotaan, kuinka siellä. Okei. Nyt se nopeasti tuli. Kiitos vastauksista. Ja siellä aika lailla 50-50 meni äänet. Ja varmaan molemmat on oikein, ei ole väärää rautainen vastausta. Mutta tämän ajatus tässä taustalla on se, että aivan liian paljon uskotaan sitä, että ryhmässä se on se esimies, joka voi antaa vain palautetta. Ja se menee useimmiten vielä sitten kaksistaan tapahtuvan niin kuin one-to-onein äärelle, jossa sitä palautetta annetaan. Mutta oikeasti, jos halutaan tähtijoukkueeksi, niin eihän siinä ole minkään valtakunnan järkeä, että se jää pelkästään esimiehen tehtäväksi. Eli silloin tarvitaan myös sitä niin kuin vertaispalautteen voimaa. Ja sille täytyy luoda ne olosuhteet, joilla tavallaan niin pelisäännöt myös, että se on niin kuin A mahdollista ja B sitä ruvetaan tietysti tekemään. Laitetaan toi pois. Eli siinä on niin kuin ensimmäinen jotenkin uskomus, ajattelutottumus, että vasta sen jälkeen, kun siinä ryhmässä syntyy se hetki tai tietoisuus siitä, että minä olen myös ryhmän jäsenenä vastuussa sille, että täällä ruvetaan antamaan palautetta, niin sitten rupeaa tapahtumaan. Okei, mennään toiseen väitteeseen. Siinä olisi nyt tähän kriittiseen palautteeseen liittyvä väite. Kriittinen palaute pitää antaa ja missä tilassa se olisi nyt tämä väitteen ydin. Siellä vielä mietitään. Ihan vielä jokunen on vastaamatta, mutta tästä syntyy varsin yksimielinen. Eli kaikki te siellä olette sitä mieltä, että se kriittinen palaute pitää antaa kahden kesken ja positiivinen ryhmässä. Ja näinhän sitä on opetettu. Se on aivan juuri näin. Eli pitkään on niin kuin erilaisissa palautekokonaisuuksissa ja palautekoulutuksissa tätä mantraa hoettu. Ja mä oon eri mieltä. Ja syy. Syy on se, että jos sitä ryhmää ei opeteta siihen, että kuinka me täällä voidaan myös sitä kriittistä ja kehittävää palautetta antaa, niin ei se palautekulttuuri koskaan kehity sen ryhmän tasolla. Se ei auta, voi sanoa, niin kuin sen ryhmän toimintaa millään lailla, jos se kaikki palaute, jossa on se kehittävä ulottuvuus, viedään sinne kahdenkeskisiin keskusteluun. Ja se syy, miksi tämä aikanaan on niin kuin ollut siinä mantran lailla olevana ohjuna, on se, että koska se on niin vaikeaa, ja siinä helposti syntyy sitä niin kuin puolustautumista. Mutta se, että kun on niin kuin kymmeniä, ehkä ihan vielä satoja, mutta paljon johtoryhmiä, jossa tätä on lähdetty treenaamaan. Ja lopputulos on ihan vakio koko ajan. Se on se, että niin kuin äsken sanoin, niin siellä johtoryhmät ihmettelee, että miksi ihmeessä me olemme tehty tätä ennen. Siellä on aivan liikaa turhaa pelkoa, aivan liian paljon jää silloin sitä mahdollisuutta hyödyntämättä, mikä ihmisillä on. Koska eihän se esimies voi ainoastaan nähdä sitä toisten kontribuutiota, vaan siellä on myös se ryhmäläinen, jolla on havaintokyky siihen kollegan tekemiseen. Mutta toki siis tarvitaan positiivista palautetta, se on totta kai, pitääkin olla siellä, mutta se, pohtikaa vielä, että minkä ihmeen takia ei sitä voisi myös sitten ryhmässä opetella. Kyllä se on siinä osittain enemmän niin opettelusta, sen kriittisen palautteen opettelusta ryhmässä.
Katsotaan sitten seuraava. Ja väite on sitä, että nyt nämä yksilölliset johtamispalautteet, niin ne on henkilökohtaisia. Ja siitä taas saatte ottaa nyt kantaa enemmän tai vähemmän, miten tähän väitteeseen suhtaudutte. Ja siellä äänet tuntuu tänään nyt jakautuvan. Vielä 15 sekuntia, niin saatte kaikki vastattua. Se voi olla, että ei ole ihan niin kuin helppo ehkä vastata näihin, koska ne ei ole niin mustavalkoisia, mutta kunhan nyt otatte kantaa. Okei. Siinä näkyy tulokset. Eli aika 50-50. Jälleen äänet meni hyvin tasan, ja miksi näin? Niin, ja mikä on ehkä se oikea vastaus tai oikea, molemmat on oikeita, mutta kyllä mä ajattelen niin, että se jokainen palaute, jos ajatellaan johtoryhmäkontekstia, mitä johtoryhmän jäsen on ehkä saanut omilta johdettaviltaan tai se esimies sitä vetäjänä johtoryhmässä on saanut sieltä johtoryhmäläisiltä, niin eihän siinä ole, niin kuin, tai minulla on vaikea keksiä mitään syytä, miksi niitä pitäisi pimittää. Miksi niitä jotenkin ajateltaisiin, että ne olisi vaan nyt henkilökohtaisesti sitä palautteen saajaa varten. Mä olen vuositolkulla nyt sen 15 vuotta tätä maata, kun olen tallannut ja erilaisia ryhmiä, esimiehiä ja johtoryhmiä nähnyt, niin ihan systemaattisesti vienyt sitä ajattelua siihen, että se tulokset on läpinäkyvästi syytä näyttää kaikille, koska pointti ei siinä johtamispalautteiden keräämisessä ole siinä, että onko se arvo 2,4 vai 3,8. Ne on vaan niin kuin apuvälineitä sille, että me päästään keskustelemaan sen palautteen antajien kanssa siitä, että hei, mitäs tässä nyt oikein taustalla onkaan. Tässä tulee mieleen yksi tilanne viime viikolta, jossa me noin puolisen päivää siitä johtoryhmän valmennustilanteesta niin käsiteltiin pelkästään sen esimiehen saatuja palautteita ja miten se niin kuin syntyi se keskustelu sen porukan kanssa siitä alkuun hyvin vaivalloisesta ja vaikeastakin niin kuin tilanteesta, niin se keskustelu ilmapiiri muuttui täysin, kun se pointti löytyi. Ja se pointti oli nimenomaan se, että se ihmiset uskaltaa kertoa, että hei, mistä tämmöinen vaikutelma syntyy, mistä tämä se kokemus, että nyt tässä kohdassa ollaan nyt tasossa 2,2 tai jotain muuta. Eli ei se ole henkilökohtaista, vaan se on auttamassa sitä palautteen saajaa, tämä yhteinen käsittely, kuitenkin kehittymään. Ja sen takia tässäkin helposti ajatellaan, että tämä estää sitä palautekulttuuria vahvistumasta, kun pidetään liikaa sitä niin kuin yksilöllisenä, henkilökohtaisena tietona. Sitten väite tai uskomus, että annan palautetta, kun on sopiva hetki. Ja siitä otetaan taas pieni välähdys. Miten sanotte? Se tuli nopeasti. Tämä on jännästi parillinen määrä, niin silloin hyvinkin jakaa siis tämäkin väite teidät kahtia siellä. Ja pohditaan hiukan sitä, että mitä tämä nyt tarkoittaa. Annan palautetta, kun on sopiva hetki. Täällä syntyy tämä ajatus enemmän sellaisesta taustasta, kun jotenkin
olen kuunnellut tietysti varmaan omia korvien väliä ja omaa ajattelua ja samalla sitten tietysti monen esimiehen pohdintaa siitä, että et ikään kuin odotetaan sitä oikeaa hetkeä. Ja siinä vaan tuppaa käymään niin, että kun jää odottamaan sitä sopivaa hetkeä, se jää toteutumatta. Ja sen takia niin tuossa väitteessä on vähän tämmöinen ikään kuin sävy, että et minä vastaisin, että ei. Eli ei niin, että odottaa sopivaa hetkeä, jos se ajatus liittyy tämmöiseen niin kuin tilanteen aistimiseen ja sitten sinne helposti menee viikko jos toinenkin ja sitten se unohtuu. Vaan toki se olisi vähän niin kuin aina on se sopiva hetki, jos vaan suinkin siihen on niin kuin tilaisuus ja ollaan kasvokkain. Varmaan tämä kasvokkain oleminen on se A ja O, että ainakaan meilitse sitä ei kyllä missään nimessä ole syytä lähteä tekemään. Alright, sitten seuraava. Kaikki on hyvin, kun porukka on hiljaa ja tyytyväisen oloista. Siinä olisi seuraava väite. Ja saatte siihenkin laittaa nyt sitten vastauksenne. Ja katsotaanko yksimielisyys tässä, kuinka selkeää. Eli ajatus, taas mietitte enemmän sen niin kuin ehkä esimiehen pään kautta. Et kun porukka on hiljaa, niin silloin on niin kuin ok. Okei. Siellä muutamat vielä vastaamatta, mutta nyt laitan sen poikki. Tämä on nyt selkeästi yksimielinen tilannekatsaus teidän ajattelusta ja minä liityn teidän joukkoon, eli ei missään nimessä. Ei missään nimessä vaikka se ei missään nimessä olekaan näin, niin silti tähänkin uskomukseen törmää hyvin usein ja se on jotenkin vähän niin kuin turvallisuuttakin hakeva ajatus, että esimiehet usein vaan niin kuin siinä johtoryhmäkontekstissa ajattelee, että niin, kun ei niin kuin ole kuulunut mitään ja ihan tyytyväistä tuntuu olevan, niin eihän tässä ole mitään ongelmaa. Ja se voi juuri olla niin, että silloin siellä piilossa onkin niitä puhumattomia asioita, jotka vaan sitten pikkuhiljaa rupeaa nakertamaan sitä ilmapiiriä ja samalla sitten sitä niin kuin energiaa, joka siinä ryhmässä niin kuin parhaimmillaan voisi olla käytössä. Okei, ja sitten vielä yksi. Palautteeseen on reagoitava aidon intuitiivisesti. Siinäpä helppo lause. Siis ei ole helppo, mutta ajatuksia ainakin synnyttäneen. Mitä sanotte siitä? Vielä 10 sekuntia. Odotan, että siellä. Okei. Nyt meni aika lailla äänet siis siten, että siellä on 2/3 teistä on sitä mieltä, että ei, ja sitten 1/3, että kyllä. Eli tietysti olisi hyvä niin kuin kuulla teidänkin perustelua näille, mutta se mikä tässä on niin taustalla on se, että siis intuitio on tietysti tärkeä juttu ja se, että monet esimiehet on aika, voisi sanoa, kyvyttömiäkin ottamaan vastaan sitä palautetta. Ja se perustelu sille, että kun syntyy nopea vastine siihen saatuun palautteeseen, niin sille voidaan antaa nimi, että tämä nyt tässä intuitiivisesti vaan reagoin. Mut useimmiten se onkin defensiivistä, selittelevää ja puolustelevaa toimintaa. Eli ylipäätään kaikki reaktiivisuus on niin kuin itsensä johtamisen haaste, jossa on niin kuin paljon asioita sen oman
kokonaisuuden tunnemassan hallitsemisesta, että siitä on kysymys. Ja se, että mitä sitten on intuitiivinen reagointi, menee vähän filosofiseksi pohdinnaksi, mutta ehkä se tässä pointti nyt harhaanjohtaen ei ole tuossa intuitiivisessa sanassa, vaan ylipäätään reagointi, herkkyys, että kyllä paljon tehokkaampi ja tärkeämpi on se, että pystyy niin kuin ottamaan se pari sekuntia happea rauhassa ja antamaan sen palautteen vaikuttaa, ja sitten vasta lähtee niin kuin tietoisesti, enemmän niin kuin sen tietoisen mielen kautta niin kuin vastaamaan sit siihen, että mitä ajatuksia ja tuntemuksia se herätti, se saatu palaute. Joo. Eli jos ja kun tässä on nyt 6 tämmöistä väitettä, jotka ehdottomasti on ajattelutapana jotenkin hidastamassa sitä palautekulttuuria sinne johtoryhmään ja sen kehittymistä, niin katsotaan vielä tämän kuvan kautta sitä, että miten se niin kun ero sen tavallisen johtoryhmän palautekäytäntöjen ja semmoisen, jossa se palaute todella lähtee lentoon nimenomaan myönteisessä mielessä, niin se on tuossa oikealla puolella tuon tähden keskellä. Eli tuo vasen puolisko kertoo enemmän sitä, missä jo vähän äsken esimerkkejä kerroinkin, että esimies on niin kuin kahden kesken luonut niitä suhteita siihen omaan porukkaansa. Ja kahdenkeskisessä keskustelussa kyllä annetaan ja saadaan palautetta. Mutta se, että niin kuin sanottu, niin se ei sitä ryhmää hyödytä. Se ei synnytä palautekulttuuria, ei sitten yhtään senttiä. Et jos palautekulttuuriin halutaan olla luomassa uutta tapaa toimia, niin silloin se on ryhmän juttu. Se on ryhmätason asia, jossa sitten luodaan sen esimiehen vähän niin kuin esimerkin kautta sitten tilaa sille, että ne vertaiset siellä ryhmässä myös rupeaa antamaan ja saamaan palautetta. Eikä pelkästään antamaan ja saamaan, vaan itse asiassa se lähtölaukaus sinne palautekulttuurin rakentamiselle lähtee palautteen pyytämisestä. Jos yksilöt rupeaa pyytämään palautetta ja vielä kohdentamaan sen palautteen tiettyyn rajattuun asiaan, niin silloin mä rupean saamaankin sitä. Jos mä pyydän tietystä asiasta palautetta, niin kyllä se mun palautteen vastaanottokykykin on silloin jotenkin parempaa. Laatu kasvaa, kun mä pystyn rationaalisesti niin kuin arvioimaan sitä, että nyt tämä palaute liittyy tähän asiaan, mitä mä oon just pyytänyt. Mutta jos se tulee vähän niin kuin puun takaa, niin helposti syntyy sitten se tarve selitellä ja puolustella. Oikeastaan kun johtoryhmien kanssa tekee tätä työtä, niin voisi sanoa, että tärkeä tehtävä ulkoisena valmentajana on se, että siellä on niin kuin pysäyttämässä sitä erilaisten selitysten ketjuja. Siis selityksiä kuulee ihan järjettömästi. Ne pitää katkaista. Ei siis kukaan ei hyödy selittämisestä yhtään mitään. Varsinkin jos se selitys on semmoista, että se estää sen kuulemisen. Eli tavallaan tulee vaan tarve puhua, eikä oikeastaan anna sen viesti niin kuin mennä läpi. Joo, ja sitten vielä tämmöinen niin kuin heräte siitä, mitä monesti on myös ihmetellyt siitä, että kun näitä erilaisia palautejärjestelmiä on rakennettu, 360 tai 180, niin on hyvä tajuta, että niiden tarve olisi aika erilainen, jos olisi riittävän kehittynyt palautekulttuuri. Ja nyt kun sitä usein ei ole sitä kehittynyttä palautekulttuuria, me tarvitaan sitä ikään kuin ulkoistettua välinettä, mistä se palaute sitten ruvetaan niin kuin ottamaan esille. Ja sen takia tietysti ne palautteiden käsittely sitten koko ryhmän kanssa on äärimmäisen tärkeää, että päästään siihen silmästä silmään antamaan palautteeseen. Se olisi taustalla. Sitten meillä on vielä hetki aikaa kerron tämmöisestä tähtijoukkueanalyysistä, joka tämä meidän systeemissä ollaan kehitelty, ja siinä on 3 eri tasoa, joka perustuu tähän äskeiseen tähtimalliinkin ja tähän systeemin leadership pulssi, niin siellä on taustalla tarve siis lähtee nimenomaan virittämään ja lisäämään tätä palautekulttuuria.
suuria johtoryhmissä ja tarjota myös sellainen turvallinen alusta sille ja vähän erilainenkin tapa sen itsearvioinnin ja palautekulttuurin elävöittämiseksi. Ja mitä siellä sitten käytännössä tapahtuu, niin tässä on nyt esimerkki näistä kolmesta tasosta. Eli jos aloitetaan tuota ykkösestä, eli tämä ykkösarviointi on semmoinen, jossa nämä 11 kohdetta, joka tässä kuvassakin nyt näkyy, eli kaikki sakarat, 5 sakaraa ja 6 kohtaa tuolla keskellä, teho jakautuu kahteen osa-alueen. Se on joka tapauksessa 11 aluetta, joista sitten jokainen yksilö johtoryhmässä arvioisi sen ryhmän toimintaa, että miten me ryhmänä toimitaan suhteessa näihin arviointialueisiin. Ja siitä syntyy sitten tämmöinen niin kuin liikennevaloraportti yleiskuvana ja sitten jokaisesta 11 alueesta sitten vielä tarkempi kuvaus siitä, että mitkä kohdat siellä niin kuin on punaisella ja mitkä vihreällä. Ja toi teho tuossa keskellä, niin se liittyy sen sitoutumisen ja luottamuksen niin kuin tämmöiseen summamuuttujaan, jossa se indeksi on sitten tehty 0-100 ja sitä sitten voi lähteä senkin kautta sitten arvioimaan. Eli niin kuin itsearviointina äärimmäisen niin kuin tehokas tapa aloittaa sitä, ja aika turvallinenkin tapa, ja se syy on siinä, että se ei niin kuin mene kehenkään iholle yksilönä, vaan se arvioi kokonaan sitä ryhmää ryhmänä. Sitten toi kakkonen, myös erilainen normaalista poikkeava, väittäisin, että tämmöistä ei Suomessa eikä maailmalla ole toista rakennettu, joka perustuu tähän johtoryhmän mielikuvaan. Eli ajatus taustalla vähän on tämmöistä systeemisestä viitekehyksestä, jossa se ryhmä, joka toimii organisaatiossa, niin se ei koskaan kuitenkaan ole täysin niin kuin tyhjiössä elävä, vaan se on osa sitä laajempaa systeemiä, ja sen takia sen johtoryhmä niin kuin näyttäytyminen sen ryhmän ulkopuolisessa systeemissä on tärkeä palautekanava. Ja mikä mielikuva tai minkälaisia mielikuvia se herättää keskijohdossa tai sitten siellä asiantuntija- tai työntekijätasossa, niin siitä syntyy erinomainen niin kuin vipuvarsi sen johtoryhmän kehittymiseksi. Ja useimmiten se mielikuva siitä johtoryhmästä on valitettavasti vähän tämmöinen salaseura-tyyppinen. Tai niin kuin tuossa tuli mieleen jokunen päivä sitten eräs kuvas sitä, niin se on semmoinen herrakerho. Siellä oli niin kuin ja on tässä kyseisessä ryhmässä hyvin äijävaltaista, vähän vanhempaa herrasmiestä sitten, niin se mielikuva oli semmoinen herrakerhomainen, jossa kahvitellaan. Mutta se on niin kuin se mielikuva. Ja nythän ei, niin kuin, toinen asia on se, että miten se toimii sisäisesti. Ja sen takia tuo ykkösalue liittyy siihen, mutta tämä johtoryhmän mielikuva, se antaa sen niin kuin yhden uuden näkökulman siihen kokonaisuuteen. Sitten on vielä tämä kolmas osa-alue, joka liittyy sit siihen, että kuinka siellä ne johtoryhmän jäsenet arvioivat ja antavat palautetta toinen toisilleen. Ja siinäkin ollaan tehty se tämä kolmas vaihe vähän eri tavalla kuin normaalisti. Eli siellä arvioijat saavat ne tietyt tähän tähtijoukkueen jäsenen kriteeristöön tai osaamisalueisiin liittyvän väitteen siihen niin kuin eteensä ja sitten laittaa sen ryhmän jäsenet niin kuin suhteessa toisiinsa niin kuin, tai arvioi heitä suhteessa toisiinsa. Eli siinä niin kuin samaan aikaan arvioidaan kaikki kollegat, jolloin tulee näkyviin se, että kuka kollegoista on niin kuin selkeästi vahvimmilla tässä kyseisessä osa-alueessa ja kenellä taas se on, näyttäytyy kaikista ikään kuin vähiten siinä johtoryhmän arkitekemisessä. Ajatus siitä, että saataisiin sitä ristiinpölytystä ja palautteen antamista sen ryhmäläisten sisällä, niin siihen tämä kolmas kokonaisuus kohdistuu. Ja tästä mä ajattelisinkin, että te voisitte kommentoida sitä, että jos näitä kolmea osa-aluetta
miettisitte, mikä näistä tuntuisi polttavan tai olevan ensisijaisesti se, jossa voisitte nähdä hyötyä siinä omassa organisaatiossa. Eli onko se tämä kohta yksi liittyen organisaation itsearvioon vai johtoryhmän mielikuvaan vai sitten tähän jäsenten keskinäiseen arvioon. Eli sinne vastauksia tippuu ja vielä se viimeinen 5 sekuntia odotellaan ja se meni nyt se 5 sekuntia ja selvästi tämä ykkösosa-alue siellä painottuu enemmän ja ehkä kokemus on osoittanut, että näin se yleensä onkin, että siitä kannattaa aloittaa. Ja se on myös, niin kuin sanottu, aika turvallinen tapa lähteä liikkeelle. Se antaa myös sille kehittämisellekin hyvän semmoisen peruspohjan, että miltä tämä meidän toiminta näyttää niin kuin ryhmätasolla. Ja sitten jos niin kuin sitä toimintaa vielä haluaa niin kuin syventää ja oikeasti ottaa sinne niin kuin isoja loikkia sille palautteen antamiselle, niin sitten tuo 3. kohta on kyllä voimallinen. Se on erittäin voimallinen väline. Joo. Okei. Nyt ollaan siinä kohtaa menossa, että jos on joku kysymys, ihan joka liittyy nyt tähän johtoryhmän tekemiseen, niin siinä olisi nyt ehkä se pieni sloti sille kysymykselle, jos sinne questions-kenttään haluatte jotain kysästä, niin ei muuta kuin laittakaa sinne tietoa, mutta samalla kun sitä kysymystä mietitte, niin vielä tähän loppuun tästä Bomentiksen näkökulmasta tämä meidän tuote ja palveluvalikoima, eli ollaan tosiaan tässä valmentavaa tai onnistumista rakentavaa kulttuuria rakentamassa ja tänään tämä johtoryhmässä tähtijoukkue ajattelutapa on ollut siinä nyt niin kuin ytimessä. Ja sen lisäksi sitten valmennetaan näitä esimiehiä tässä Sakara nyt vasemmalla ja oikealla kulmalla ja sitten on vielä tuolla alhaalla sitten ylimmän johdon yhteistyöhön liittyvää erityiskonsultaatiota ja valmennusta ja sitten tämä mentorointiteema, enemmän niin kuin valmentavan mentoroinnin ajattelun kautta, niin on osa meidän tuote- ja palvelukokonaisuutta. Ja itse asiassa aika sinänsä kiinnostava yhtälö, että meillä on näistä kaikista 5 sakarasta myös sitten kirjoitettu kirja, eli sinänsä niin kuin taustateoria ja ajattelutavat on sitten myös hyvinkin kirjoihin kirjoitettu. Mutta nyt kello alkaa olla sen verran, että ainakin on aika ruveta klousaamaan ja näyttää siltä, että sinne ei ainakaan suoria kysymyksiä nyt ole ehtinyt tulemaan. Jos haluatte kuulla lisää, niin siellä itse asiassa nyt tuli pikakysymys vielä, että kumpi on hankalampaa, palautteen antaminen vai vastaanottaminen? Hyvä kysymys. Mä luulen, että se ei ehkä ole semmoinen joko tai. Se on niin kuin molemmissa on omat hankaluutensa. Mutta ehkä mä haluan sanoa tästä sen, että se palautteen niin kuin antamiseen liittyy usein siis, niin ei kyllä, joo, ääneen ajateltuna, niissä on niin erilaiset vaikeudet. Palautteen antamisen haaste on se, että epäillään sitä, että mitä siinä toisessa syntyy. Se haaste on sen oman epäilyksen voittaminen. Ja taas palautteen vastaanottamisessa kyse on siitä, että kuinka mä saan sen tunnemylläkän, joka mulle ehkä syntyy sen varsin kriittisen palautteen antamisessa, niin kuinka mä saan sen hallittua. Eli ne on niin erilaiset ja ihmisillä on niin kuin vähän erilaiset systeemitkin myös, jollekin on hyvinkin helppoa antaa palautetta ja taas hyvin vaikeaa ottaa vastaan ja taas toistepäin.
Mutta kuten sanottu, niin se palautteen pyytäminen on se, joka sitten kuitenkin on se avaaja, avaava tekijä. Et kun sitä rupeaa tapahtumaan, niin sitten myös se kun rikkaus alkaa näkyä. Mutta joo, saa antaa palautetta myös tästä tota webinaarista, eli siellä tulee, kun tämä nyt loppuu muutaman 10 sekunnin päästä, niin pieni palautepyyntö tänne suuntaan ja ottakaa yhteyttä. Tämä työ palautekulttuurin ja johtoryhmien kehittämiseksi jatkuu ja työsarkaa riittää ja se on hieno juttu. Ja jos haluat olla siinä meitä ja meidän osaamista hyödyntämässä, niin ota yhteyttä. Hyvää perjantaita. Moi.